Kuvio Sauli, tämä on nyt kolmas kerta sanon toden. Olin hetki sitten tuolla torin toisessa päässä sateessa värjättelemässä, siellä tehtiin vaalityötä ja tätä huomattavasti miellyttävämpää on täällä ravintola Siberiassa olla kuivassa ja lämpimässä. Tänä keväänä on kelit ollut vähän keinonlaiset. Muistan kyllä erään vaalikampanjan, että taisi olla 8 vuotta sitten. Silloinkin käytiin eduskuntavaalikampanja ja silloin vaalit oli kuukausi aikaisemmin. Eli kampanjoitiin sitten jo helmikuun puolella ja yksi tapaus oli, pakkassa oli 25 astetta, melkoinen tuuli. Me oltiin tuolla Jämin harjulla, joku varmaan tietää paikan. Se on semmoinen paikka, että jos muualla tuulee, niin siellä tuulee sitten todella kovaa, kun se on tämmöinen muusta maastosta ylempänä oleva paikka. Ja siellä me sitten 25 asteen pakkasessa viimassa yritettiin paistaa lättyjä semmoisella hakkeella toimivalla ulkokeittiöllä tai grillillä, ja siitä ei mennä tulla yhtään mitään. Mutta semmoista se välillä on, mutta hyvällä asialla ollaan kuitenkin ja niin tänäänkin. Mutta ennen kuin mennään päivän teemaan, joka on siis hoitovirheet. Liikaa hoitovirheitä. Mikä avuksi? Auttaako sote vai mikä? Tässä keskustellaan kohta, mutta ihan alkuun pyydetään tänne eteen meidän tämänkertainen laulaja vieras, ja hän on, hyvät naiset ja herrat, yhdistetty rock- ja opera-tenori Pentti Hietanen. Pentti työllistynyt täällä Lassa Hirkki. No niin, hei vaan taas. Hei. Virallisesti kavelimestaria kättelee hän. No niin, hei vaan. No joo. Mä saatan jossain vaiheessa puhua niinkin paljon, että sanotte, että laula enemmän ja puhun vähemmän, mutta jos me nyt esitämme tämän laulun. Tämä on Lassen tuottamalta levyltä 2010, Ristin kantaja. Siis hän on myös säveltänyt ja sanoittanut ne laulut. Ja silloin olin vaimoni Heinin kanssa siinä laulamassa Among the Other Singers, of course. Et siinä oli muitakin laulajia, kyllä. Sävellykset ja sanotukset on puhutellut mua aina, kun niitä on tehnyt Lasse. Mä sen verran kerron meidän historiaa. Me ollaan Tampereen konservatoriolta asti jo 80-luvulta tunnettu toisemme. Ja mun piti mennä soittamaan kitaraa ja laulamaan hänen orkesterinsa, jonka nimi on Gospel Power. Me käytiin muutamissa treeneissä ja hyvin äkkiä huomattiin, että me ei taideta oikein sopia samaan bändiin. Kaksi liian kovapäistä, ja se mun kovapäisyyteni johtui kenties suurelta osaltaan tietämättömyydestä ja kokemattomuudesta. En ymmärtänyt, minkälainen tekijä tämä Lasse oli silloin ja on edelleen. Mutta me päätettiin sitten, että sovitaanko, että ei olla samassa bändissä, muuten me ei olla enää ystäviä sen jälkeen. Ja se oli ehdottomasti hyvä ratkaisu, koska sen jälkeen me on tehty paljon yhteistyötä. No niin, taas mä puhuin pitkään. Laulu on nimeltään Kauan sitten. Kauan sitten rauhaa hain ja tietä totuuteen. Kauan sitten kuulla sain viisailta kyreneen sen, että jossain Jerusalemissa palvotaan. Mahtavinta Jumalaa, vain yhtä ainoaa. Halki talven hartaasti niin rauhaa rukoillaan, totuuskirjain kirjaimelta esiin kaivetaan, kun pääsiäinen on, shalom taas kuuluu, mut ei näy. Totuuskin ikään kuin mukautuu, jos kalliiksi se käy, vaan voiko löytää
huulilta saman tien totuuteen, jos verhoutuu se valheeseen. Jos luoduilla on oikeus päästä luojan yhteyteen, miksei portti ole auki pyhyyteen? Unessa taas kerran näin sen kyyhkyn valkoisen, laskeutuvan luokse uhri lintu häkkien. Se oven auki sai ja päästi kaikki vapauteen. Jäljelle jäi yksi vain, se kyyhky valkoinen. Niin tosiaan, niitä muita solistejahan löytyi. Täällä on aika monta itse asiassa. Sauli oli siinä levyllä mukana laulamassa. Ja Mika Karola oli myöskin mukana laulamassa. Että kuinka se nyt näin sattuikaan? Näin. Se on tosi hauskaa, että näissä merkeissä tavattiin. Me Pentin kanssa, Pentti ei varmaan muista kanssa, mutta mä olen hänet tiennyt. Jostain 80-luvun alkupuolelta oltiin jossakin samassa häissä laulamassa, mutta en muista kenenkään häätyä. Olikohan se joku lehtikulku? Se on voinut olla, joo, lehtikulku. Todennäköisesti. Joo, voi olla. Että tämmöistä, mutta näin se elämä heittelee. Välillä on ollut. 80-luvulla, sitä niin kauan. siitä on aika paljon aikaa. Joo, tänään tosiaan teemana on hoitovirhe. Tämä on hyvin vakava asia ja mä itse havahduin tämän asian vakavuuteen siinä vaiheessa, kun näin jossain sellaisen arvion, että Suomessa tapahtuu vuositasolla 700-1700 kuolemantapausta, jossa syynä on hoitovirhe. Tämä on tietysti arvio. Meillä ei ole kunnollista tilastointia näistä asioista ja tietysti voi olla, että joissain tapauksissa on aika vaikea se määrittelykin, että mikä on hoitovirheestä johtuva tapaus ja missä sitten joku toinen asia on ollut määräävämpänä tekijänä. Mutta joka tapauksessa luku on aivan huikea, jos verrataan sitä vaikkapa tieliikenneonnettomuuksissa kuolleiden määrään vuositasolla. Siellä pyöritään noin 300. Eli meillä saattaa jopa 5 kertaa enemmän vuodessa menehtyä ihmisiä hoitovirheisiin kuin mitä menetetään tieliikenneonnettomuuksissa. Ja kun näitä kahta asiaa miettii, niin kyllä meillä aivan liian vähän puhuta tästä asiasta. Tieliikenneturvallisuus on sellainen asia, mitä on harrastettu tässä maassa pitkään ja se on sellainen hyvin yleisesti hyväksytty asia ja siihen halutaan panostaa. Halutaan rakentaa moottoriteitä ja turvallisia liittymiä ja kaupunkien liikennesuunnittelussa turvallisuus on ihan keskeisenä teemana. Mutta tällainen asia, että potilasturvallisuus ja hoitovirheiden ehkäisy, niin sen huomioarvo tai tällainen ihmisen tietoisuus tästä asiasta on ihan toisella tasolla. Ihan tässä äskettäin Yle esitti tällaisen dokumentin, jossa käsiteltiin tätä teemaa. Siinä Yle oli tehnyt tämmöisen pienen vertailun, jossa tutkittiin, että miten paljon eri sairaanhoitopiirien alueella korvataan tämmöisiä potilasvahinkoja. Tämähän nyt on vain yksi indikaattori tästä asiasta, mutta se antaa jonkunlaisen kuvan siitä, että ollaanko eri puolilla Suomea, eri sairaanhoitopiireissä tässä asiassa samalla tasolla. Ja erot oli kyllä huomattavat. Eli parhaimman ja huonoimman välillä oli potilasvahinkojen
korvaustasossa niin suuri ero, että huonoimmalla siellä olevassa sairaanhoitopiirissä korvattiin potilasvahinkoja nelinkertainen määrä parhaimpaa verrattuna. Mä olen tutkinut turvallisuuskriittisten järjestelmien käyttöä ja väitellyt tohtoriksi laivojen ohjausnavigointijärjestelmien turvallisuudesta ja siinä yhteydessä perehtynyt myöskin inhimillisiin virheisiin ja inhimillisen virheen torjuntaan. Ja minulle tämmöinen kertoo, siis se, että erot on näin suuret, se kertoo siitä, että toimintakulttuuri ei ole kehittynyt semmoiselle tasolle, kuin missä sen pitäisi olla. Eli silloin, jos toimitaan yhtä hyvien käytäntöjen mukaan ja järjestelmät on kehitetty samalle tasolle, niin ne erot pitäisi olla paljon pienemmät. Eli tällä alueella meillä on todellakin paljon tekemätöntä työtä Suomessa. No, yksi teema sitten, joka itseäni on mietityttänyt tässä, on se, että Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella oli tällainen kuin potilasturvallisuutta taidolla ohjelma. Tuo Ylen dokumentti myös kiinnitti huomiota tähän asiaan, että säästösyistä THL päätti hyllyttää tuon projektin, päätti keskeyttää sen projektin. Ja itselleen ainakin herää kysymys, että säästettiinköhän nyt ihan oikeassa paikassa. Me pohditaan sitä asiaa tässä vielä asiantuntijoiden vieraiden kesken, mutta tässä vaiheessa jo heitän mietittäväkseni tämmöisen kysymyksen, että onko se oikea kohta säästää. Muutamalla kalvolla ajattelin tähän vielä alkuun teille avata tätä riskien hallintaa ja tämmöisten vahinkojen ehkäisyä. Tässä viime kerralla sain semmoista palautetta jo edelliselläkin kerralla, että sä puhut itse liian vähän, että säkin voisit jotain sanoa, niin sen takia mä nyt tässä pikkusen pitempään johdattelen tähän teemaan. Mutta tuo kuva, mikä nyt tuossa näkyy, niin tämä on se tunnettu James Friesonin reikäjuustomalli, Swiss Cheese Model, joka kertoo näin minusta hyvin havainnollisesti sen, että mistä on kyse riskien tai tämmöisten vahinkojen torjunnassa. Täällä on semmoinen niin kuin alkutapahtuma, joka ikään kuin synnyttää semmoisen asetelman, jossa voisi syntyä vahinko. Näitähän on sitten, jos puhutaan nyt terveydenhuollosta, niin vaikka minkälaisia tekijöitä, jotka saattavat käynnistää semmoisen tapahtumaketjun, joka sitten johtaa vahinkoon. Itse kuulin tässä mielenkiintoisen tapauksen ihan eilen, kun keskustelin erään henkilön kanssa. Oli leikkaukseen tulossa henkilö, sillä piti tehdä polven tähystysleikkaus, joku pieni operaatio. Mutta samaan aikaan sairaalassa oli toinen henkilö, joka oli tulossa polviproteesin asennukseen. Eli sieltä otettiin kokonaan polvi pois ja pistettiin tekonivel tilalle. Ja kuinka ollakaan, niin nämä olivat saman nimiset nämä henkilöt. Eli siinä on semmoinen asetelma, joka synnyttää selvästikin mahdollisuuden tämmöisen vahingon tapahtumiseen. No, tässä mallissa sitten niin nämä juustoviipaleet, mitä tuossa nyt on neljä kappaletta, niin ne on tämmöisiä erilaisia suojia, joilla pyritään estämään, että se epäonninen alkuasetelma ei johda siihen onnettomuuteen, että kävisi niin, että se, jolle piti tehdä tähystysleikkaus, niin siltä vaihdetaan polvi, ja sitten se, jolle piti polvi vaihtaa, niin sille tehdään se pikku tähystysleikkaus. Ja nämä esteet voi olla sitten, siinä voi olla vaikkapa jotakin ohjeistusta, siinä voi olla teknisiä varmennuksia, järjestelmät on varmennettu useampaan kertaan. Siinä on yhtenä tekijänä tietysti koulutus ja erilaisia tämmöisiä tapoja, millä estetään
pyritään estämään. Ja mitä aikaisemmin se pystytään katkaisemaan, niin sitä parempi. Tämä oli muuten semmoinen tämä polvileikkauskeissi, että se päätyi siihen, että tämä väärä henki, ne meni tosiaan sekaisin. Joku teki sen virheen, että sekoitti näiden kavereiden paperit ja se oli se potilas jo siellä petillä leikattavana, kun kirurgi vielä haastatteli sitä ennen nukutusta, että niin, että teillä olikin tämmöinen sydänvaiva tässä, että se vaikuttaa. Että ei kun taisi olla anestesialääkäri, joka jututti sitä potilasta. Ja siinä vaiheessa huomattiin, että se sanoi, että ei hänellä mitään sydänvaivaa ole. Sitten rupesi kellot kilkattamaan, tässä on jotain mätää. Nyt tarkistettiin vielä kerran ja huomattiin, että kaksi samannimistä kaveria samana päivänä samassa sairaalassa tulossa polvileikkaukseen. Mutta suojat toimi siinä tapauksessa. No seuraava kuva ihan lyhyesti, niin tässä on inhimillisten virheiden tyyppejä kuvattu. Tämä on vaan niin kuin tämmöisenä osoituksena siitä, että me ihmiset ollaan erehtyväisiä. Se on semmoinen peruslähtökohta, kukaan meistä ei ole erehtymätön. Ja näitä virhetyyppejä on monenlaisia. Siellä on niin kuin suorittamiseen liittyviä virheitä, siellä on lipsahduksia ja lapsuksia ja muistin toimintaan liittyviä juttuja, jotka on ihan meihin niin kuin sisäänrakennettuja ominaisuuksia. Ja sitten on niitä, jotka on tämmöiseen niin kuin kognitiiviseen, siis päättelyyn liittyviä ja tämmöiseen suunnitteluun liittyviä. Siinä on esimerkiksi tämä kohta tuossa toisena oikealta, niin siinä lukee rule-based mistakes. Eli siinä on ikään kuin olemassa sääntöjä, joita pitäisi noudattaa, mutta jostain syystä sitten ei noudatetakaan. Joko ei tunneta sääntöjä tai sitten vahingossa tapahtuu tai sovelletaan väärää sääntöä tai sitten niin, että se sääntö on kertakin on väärä. Se ei sovellu siihen tilanteeseen. Ja sitten on viimeisenä tämä knowledge-based mistakes, eli siinä ollaan sitten tämmöisessä ihan, vaikkapa nyt terveydenhuollon puolella, niin se voi olla jotain tämmöistä diagnostiikkaa, että tehdään vääriä arvioita ja toimitaan siltä pohjalta. No niin, tämä oikeastaan, siellä taisi olla vielä yksi kuva, mutta mä hyppään tämän yli. Tässä on vielä niin kuin ihan tuommoisena kokonaisuutena, että minkälaisia tekijöitä organisaatiossa on, mitkä johtavat virheisiin. Siellä on organisaation rakenteessa ja siellä on johtamiseen ja rutiineihin ja ties mitä ohjeisiin liittyviä. Mutta ei käydä tätä läpi, vaan mennään asiaan. Ja ensimmäisenä vieraana kutsun tänne tuon Pentin vaimon Heini Hietasen. Heini, tervetuloa, aplodeja nyt Heinille tässä vaiheessa. Ja jos joku miettii tätä ajankulua tässä, niin tosiaan meillä on tänään vain yksi teema käsiteltävänä, että me käytetään nyt tätä aikaa vähän enemmän tähän. Heini, tervetuloa. Kiitos. Heini on paitsi laulaja, niin hän on koulutukseltaan myöskin sairaanhoitaja, niinkö? Joo, kyllä. Edellisessä elämässäni tein niitä töitä jonkin aikaa. Eli sulla on näkökulmaa tähän ihan ammattilaisena, mutta sitten sulla on näkökulmaa myöskin sitä kautta, että sun lähipiirissä on sattunut tapauksia, jossa hoitovirhe on ollut yhtenä keskeisenä elementtinä. Kerrotko jostain tämmöisestä tapauksesta? Mä tiedän, että sulla on niitä monta. Mutta. Joo, no niitä on monta ja niitä kaikkia ei tässä ehdi käydä tietenkään mitenkään läpi. Ja tuosta mun taustastani vielä sen verran haluaisin sanoa, että mä oon siis itse sairaanhoitaja ja myös äitini teki pitkän uran sairaanhoitajana. Eli se on, tää tämmönen terveydenhuolto on mulle hirveän rakas ja läheinen aihe, se on ollut mulla läsnä koko elämäni. Mä oon saanut äidin maidossa sen ja sen lisäksi sitten opiskeluaikana niin yksi asia, mikä vaikutti hirveästi tämmöiseen ajatteluun, lääketieteelliseen ajatteluun, oli se, että mä kirjoitin monena kesänä lääkäreiden saneluita puhtaaksi. Eli sitä kautta ja sitten myöskin vanhainkodilla tein joskus jotain osastohoitajan sijaisuuksia, että sitten tuli tämä vanhusten näkökulma siinä tutuksi myöskin.
Ja se, miksi mä olen hirveän iloinen, että kutsuit minut tänne, on se, että nämä on asioita, jotka on painaneet mua monta vuotta. Ja mulla on koko aika ollut sellainen tunne, että voi kun pääsis näistä joskus oikein johonkin juttelemaan. Ja tämä ei jää viimeiseksi kerroksi. No toivottavasti ei. Ja tosiaan näitä pelkästään meidän perheessä ja lähipiirissä näitä aivan käsittämättömiä tapauksia on ollut aivan liikaa. Ja mä olen joskus kirjoittanut tämmöisen pitkän palarin koonnun ne kaikki tapaukset siihen, mutta niitä ei missään tapauksessa voi tässä kaikkia alkaa ruotimaan. Ja Sauli tuossa äsken pyysi, että jos ottaisit sieltä yhden tapauksen esille. Ja se on vaikea valinta. Mä sanon lyhyesti, että näistä on niin kuin räikeimmät tapaukset on mun oma isäni, joka 2,5 vuotta sitten kuoli sen takia, että kaikki mahdollinen meni pieleen. Byrokratiassa, ylimääräisissä kuljetteluissa pitkin Pirkanmaata, väärinkäsityksistä, hoitovirheistä, vaikka mistä. Ja toinen erittäin rankka tapaus on tapaus nimeltä Marja Korhonen, serkkuni. Te olette ehkä nähneet semmoisen kirjan, joka on ollut valtava myyntimenestys tässä syksystä lähtien, Häivähdyksiä, erityinen elämäni. Ja Marja on neliraaja halvaantuneena sen itse kirjoittanut otsahiirellä näpytellyt laservalon avulla kirjaimia, kirjoittanut kokonaisen kirjan, ja ne, joita kiinnostaa tämä aihe, hoitovirheet, mitä ne voi niin kuin rankimmillaan olla, niin suosittelen sen kirjan lukemista lämpimästi. Jos joku haluaa sitä tilata, sitä voi tilata mun kauttani. Mutta sitten tämä tapaus, minkä mä ajattelin täältä poimia. Ja näihin on nyt vähän kaikkiin sitten liittynyt se, että kun mä olen sairaanhoitaja, niin en ole käsittänyt, miten tämmöistä voi tapahtua. Ja se, että mä nyt jatkuvasti sitä toistan, niin mä en toista sitä sen takia, että jotenkin omaa itseäni täällä nostasin, vaan lähinnä niin kuin ihmettelen sitä, että miten joskus voivat tulla semmoiset ihmiset tässä järjestelmässä toimeen ollenkaan, jolla ei ole lähipiirissä tämän alan minkäänlaista koulutusta saanutta ihmistä, taikka sitten yksi meidän pelastus. Sattumoisin olemme joskus asuneet yhden ihanan lääkärin naapurissa, ja siitä on jäänyt sellainen tuttavuus, että hänelle voimme aina soittaa sitten hädän tulen. Mutta entä ne, joilla näitä kontakteja ei ole, taikka ovat liian arkoja pitämään puoliansa? No, mä kerron nyt, tämäkin on vähän pitkä juttu, mutta mä kerron tämän yhden tytön tapauksen. Hän on meidän nuorimman tyttären ystävätär. Tämän tapahtuessa 18 vuotta juuri täyttänyt, eli täysi-ikäinen kyllä, kypsä hoitamaan omia asioitaan, mutta tilanne oli joka tapauksessa se, että tämän tytön vanhemmat olivat lomamatkalla, ja meidän tyttö oli sitten tämän tulevan potilaan luona kylässä, ja meidän Roosa sieltä sitten soittaa 10 aikaan illalla. Me siis asutaan Kangasalla, niin kuin tämä tyttökin, että mitä nyt tehdään, että toi hänen kaverinsa on kyllä nyt niin kipeä, että sillä on aivan hirvittävä päänsärky ja niskasärky. Ja tässä vaiheessa mä oivalsin heti, että siinä on todennäköisesti kyse aivokalvon tulehduksesta, koska hän oli ollut monta kuukautta tätä ennen jo sairaana, käynyt monta kertaa terveyskeskuksessa niskavaivojen takia, ja aina hänet vaan käännytettiin sieltä takaisin Puranan kanssa, kuinka ollakaan, kotiin. Menet kotiin ja otat särkylääkettä, kyllä se siitä helpottaa. No, kello oli siinä vaiheessa 10 illalla, eli nyt päästään tähän
aiheeseen, minkälaisia ajolenkkejä joutuu päivystysaikana tämän nykyisen systeemin vuoksi tekemään. Eli hänen olisi ensin täytynyt ajaa Valkeakoskelle, mutta mä sanoin sitten tytöille, että koitetaan nyt semmoista, että menette suoraan tuonne Taussin Akutaan ja mä soitan sinne ja sanon, että te olette tulossa ja kerron, mikä on tämän potilaan tilanne, että se täytyisi nyt ottaa vakavasti ja ettei nyt tehtäisi näitä turhia ajeluita tässä, koska Valkeakoskelta hänet sitten joka tapauksessa passitettaisiin takaisin keskussairaalaan, koska keskussairaala on ainoa paikka, missä otetaan selkäydinnäytteet. No, siellä oli sitten totta kai puhelinvaihteessa este, joka ei suostunut kuuntelemaan, mitä mä puhuin, vaikka kauniisti pyysin ja kysyin, että voisiko hän nyt lääkäriltä kysyä tätä asiaa, että josko voisi nyt tämmöisen niin kuin järkevän poikkeuksen tehdä. Tämä nainen piti puhelinta pois 2 sekuntia, eli ei ehtinyt käydä mitään kysymässä ja tokas sitten vaan, että ei tänne tulla. Että nämä lähtee nyt Valkeakoskelle ajamaan nämä tytöt. No, tytöt meni sinne sieltä päivystyksestä. Heidät passitettiin takaisin Kangasalle kotiin Puranan kanssa. Joo, että kyllä se siitä ja menet sitten huomenna terveyskeskukseen, jos ei tilanne parane. No, sitten Roosa oli siellä tämän tytön kanssa yötä ja aamulla meidän tyttö soittaa sieltä sitten, että nyt on tilanne tosi paha. No, sitten mä sanoin, että no okei, nyt on päiväsaika, että sä et voi nyt omalla autolla lähteä tuon kuntoista ihmistä kiikuttaa yhtään minnekään, että tilatkaa ambulanssi. Ja tytöt yritti sitä tilata, ambulanssi ei suostunut tulemaan. Sanoi, että oltiin vaan sanottu, että kyllä tällainen pitää pystyä kuljettamaan itse omalla autolla. Seuraavana päivänä muuten tähän sivuhuomautuksena tämän potilaan sisar oli nähnyt tuossa Koskipuistossa, kun narkkari oli sammunut penkille, niin siellä oli 10 minuutin sisällä 3 ambulanssia. Mutta tätä tosi sairasta tyttöä ei haettu. No sitten Roosa sai sen jossain vaiheessa sitten oksennusten välissä siirretyksi tuonne paikkakunnan terveyskeskukseen ja mä menin sinne sitten myöskin vastaan tyttöjä. Ja menin myöskin sinne lääkärin vastaanotolle mukaan ja sitten siellä törmäsin siis tämmöiseen ihan niin kuin perusjuttuun, mitä mä en voi käsittää. Että jos on tällaiset oireet, korkea kuume, valtava päänsärky, oksentelee, niskajäykkyys, klassiset aivokalvon tulehduksen oireet, ja sitä on kahdenlaista, sitä on sekä bakteerien aiheuttama että virusten aiheuttama. Ja jos se on bakteerin aiheuttama, niin CRP eli tulehdusarvo on koholla, mutta virukset ei sitä nosta. Niin nyt tätä ei sitten otettu mitenkään tosissaan, että se ei ole aivokalvon tulehdusta, koska tytön CRP ei ollut koholla. Ja lääkäri siellä huoneessa vaan väittää, että ei tämä varmaan semmoista ole, kun mä sanon, että mitäs jos nyt laitettaisiin tämä sinne keskussairaalaan, siihen selkäydinnäytteeseen tämä tyttö. Ei, että hänen mielestään tämä on migreeniä. Mä sanon, että migreeniä, että mistä lähtien migreeni on nostanut 40 asteen kuumeen. No, menkääpäs nyt tuohon käytävälle Puranan kanssa lepäämään vähäksi aikaa, että katsotaan auttaako se. Hän soittaa sillä aikaa päivystävälle neurologille keskussairaalaan ja kysyy tämän mielipidettä. No, sitten varrottiin 2 tuntia ja ei tietenkään Purana auttanut tälläkään kertaa nyt mitään. Ja sitten lääkäri tulee, hän sanoo, että hän on soittanut neurologille ja neurologi on hänen kanssaan samaa mieltä. Tämä on migreeniä. Nyt annetaan tytölle migreenilääke ja katsotaan kuinka käy. No, eihän se siitä sitten miksikään tullut ja hänet siis ajettiin kotiin sen migreenilääkkeen kanssa. No sitten tähän meni 7 lääkärikäyntiä tätä ravaamista Kangasala-Valkeakoski välillä. 7. lääkäri
Valkeakoskella oli viimein uskonut, että pitäisiköhän se näyte nyt sitten kuitenkin ottaa. Ja oli lähettänyt tämän potilaan keskussairaalaan ja näyte otettiin ja se oli positiivinen tietysti. Mutta sieltäkin vielä hänet laitettiin kotiin, koska siinä vaiheessa, kun tämä oli nimittäin, niin kuin hänellä oli ollut huuliherpes, että se oli vielä yksi tämmöinen niin kuin todiste siitä, että herpeksen aiheuttama aivokalvon tulehdus, ja hänen olisi siinä vaiheessa ilman muuta pitänyt päästä vähintäänkin infektio-osastolle tämmöisen aivokuumeen estolääkitykseen, mutta ei, oltiin vaan sanottu, että ei näille tehdä mitään, että mene kotiin. Ja seuraavana päivänä sitten tytön äiti soittaa taas, että entistä huonommaksi menee, että tuo tyttö ei ole enää kohta tajuissaan, että se kuolee tähän, että mitä he voi tehdä. Niin siinä vaiheessa tuli sitten apuun tämä tuttu lääkärikontakti, jolle mä soitin ja sanoin, että sanoin nyt, että onko ihan väärässä, että tämän tytön paikka olisi nyt tämmöisessä hoidossa, niin se lääkäri sanoi, että ilman muuta, että vähintään siellä ei peräti teholla, että todella vaarallinen tilanne. Ja käski, että soittakaa sinne siinä vaiheessa Valkeakoskelle, että se paikka Tausista on järjestyttävä heti. Ja sitten kun oli tullut puhelu näin, taikka oltiin mainittu näin korkeatasoisen ihmisen nimi, niin 5 minuutin päästä siitä keskussairaalasta soitetaan, että tytölle on paikka täällä. No niin, ja eli tässä nyt niinku tiivistyy oikeastaan niinku kaikki vähän sen. Tämä mahdoton kuljetusrumpa, se, että omaisia ja läheisiä ei uskota edes silloin, vaikka on niinku jonkinnäköistä koulutusta. Tässä oikeastaan nyt semmoinen kysymys ensimmäisenä tulee mieleen, että miten sinä kävi sitten loppujen lopuksi? No siinä kävi onnellisesti. Joo. Että hän selvisi tyttö, joo, hän sai sitten sen tämän kyseisen aivokuumeen estolääkityksen ja on tänä päivänä kunnossa. Mutta mitä liian, jos ei olisi päässyt ajoissa, en tiedä. No hyvä. Tämä on tämmöinen, ei nyt niin kauhean ehkä tavallinen, mutta kuitenkin siinä mielessä tyypillinen, että siinä on just semmoisia asioita, mitä näihin liittyy. Ja tietysti mä oon joskus ajatellut sitä, että kun verrataan ihmistä aparaattina meidän fysiikkaa, niin vaikka autoon, niin tämähän on 1 000 000 kertaa monimutkaisempi ja meillä ei ole mitään semmoista diagnostiikkaa, että kytketään piuha ja sitten saadaan tietoa, paitsi sitten nämä tietysti verikokeet ja muut kuvantamismenetelmät, niiden kautta saadaan sitten kyllä jotain tietoa, mutta kuitenkin, että se tiedonsaantikin on vähän epämääräistä, ja sitten kun me ollaan yksilöitä, meillä oireet vaihtelee, sama tauti aiheuttaa erilaisia oireita, niin on se hirmu haastavaa sitten tehdä se oikea diagnoosi, kun kerran auton huollossakin tapahtuu virheitä, niin sanottuja hoitovirheitä, että jonkun oireen perusteella niin korjataankin väärä kohta. No mutta tämä olkoon tässä nyt niin kuin pohjana, tämä tapaus ja nämä Heinin muut kertomukset, mä oon lukenut ne kaikki läpi ja ne on tosi, tosi pysäyttäviä kyllä. Oikein jää miettimään, että sulle on sattunut tuohon lähipiiriin monta tällaista. Ehkä sitten on tietysti se, että kun sä itse olet alan ihminen, niin sä tiedät enemmän. Tämmöinen tavallinen pulliainen on niin sanotusti autuaan tietämätön, kun ei ei aina hoksaa, että mistä on kysymys, mutta sitähän sitä just on niin kuin monta kertaa miettinyt, kun tämä on pelkästään meille, että mikä se on se koko totuus, ja sitten kun miettii noita lukuja, että tämä jopa 1700 kuolintapausta vuodessa hoitovirheiden takia, niin kun siinähän ei ole kaikki. Siinä ei todellakaan ole kaikki. Kaikki eivät niistä ilmoita. Ja niin kuin tässä just juteltiin pöydässä, niin on paljon omaisia, mitkä eivät alaa tuntemattomana edes osaa niin kuin yhdistää näitä hoitovirheisiin. Sitten on niitä, niin kuin tämä mun isän tapaus, että ei me tehty siitä mitään ilmoitusta, koska katsottiin, että se on ihan turhaa, että se ei kuitenkaan mene
läpitte. Plus sitten vammautuneet ja kaikki välilliset kärsimykset, mitä saattaa jäädä vääristä saaduista hoidosta loppuelämäksi, niin ne on aika huikeita. Ja joo, tämä on niin laaja teema ja se koskettaa varmasti tässäkin, jos tehtäisiin gallupia, niin jokainen meistä tietäisi jonkun tapauksen, ellei peräti olisi omakohtaista kokemusta siitä että on jonkin tasoisen hoitovirheen uhriksi joutunut. Mutta kello käy, mennään eteenpäin. Mä haluaisin nyt kutsua tähän keskusteluun seuraavan asiantuntijan, ja hän on, oikein kysyn, että miten häntä pitäisi tituleerata, kun hänellä on niin monenlaista hattua päässä, mutta tulkoon nyt kaikki tässä kerrottua. Hän on siis professori, dosentti, tohtori, lentäjäkoulutuksen saanut. Hän on myöskin yrittäjä, ja sitten mä tiedän, että hän on tietokirjailija, hän on julkaissut monia kirjoja, hän on Jarmo R. Lehtinen, tervetuloa. Kiitoksia. Ole vaan, Heini, tässä vielä paikalla. Jarmon kutsuin tähän tilaisuuteen sen takia, kun hän tässä taannoin kirjoitti jossain, en muista oliko se oli semmoinen kirjoitus, joka julkaistiin aika monessa lehdessä yleisönosastokirjoituksena, ja jotenkin toi ajatus siinä kolahti, kun olin pikkusen niin kuin samoja latuja ikään kuin käynyt ajatuksissani, mutta kerrotko nyt lyhyesti, että mitä olet esittämässä tämän asian hoitamiseksi? Jos palataan tähän kirjoitteluun, niin siitä pari sanaa, mutta toi sinun kuvasi tuolla oli mielenkiintoinen, kun siinä oli nämä juustoviipaleet, niin pakko sanoa, että ilmailussa me on tutkittu sitä niin, että pitää olla 7 samaan suuntaan johtavaa asiaa, jotta onnettomuus tulee. Eli 7 kappaletta virheitä, jotta sitten loppujen lopuksi tulee onnettomuus. Eli siinä on muutama viipale pikkusen enemmän. Ja jos nyt vielä ilmailua miettii muuten, niin jos puhutaan nyt siitä, että liikenneilmailusta ei harraste tai näistä pienkonehommista, niin ihan pienenä tilastotietona, joka hetki maailmassa, 24 tuntia vuorokaudessa, maapallolla on noin 12 000 lentokonetta lentämässä, niissä pääsääntöisesti 200-300 ihmistä kyydissä. Ja siitä huolimatta kuolemaan johtavia lentoonnettomuuksia näillä lentoyhtiöillä sattuu vähemmän kuin Suomessa hoitovirheitä. Kuolemaan johtavia hoitovirheitä. Niitähän on siis, tässä täytyy nyt muistaa, että hoitovirhe voi olla paljon muutakin. Ja jos lentokone onnettomuus tulee, niin vaan 30% heittää henkensä, loput selviää, tietysti sitten vammautuneita ja niin edespäin. Että tästä on yleensä vähän vääriä käsityksiä, ja eihän tämä viimeinen onnettomuus nyt tietysti niitä käsityksiä niin tokikaan paranna. Mutta okei, tämä äskeinen oli yksi. Toinen oli sitten se vertailu, siitä, että, joka oikeastaan oli tämmöinen analogia tässä mun lyhyessä artikkelissa, oli se, että tällaista tämänkaltaista ilmailua, mitä me nyt tiedetään, on ollut suurin piirtein 100 vuotta. Oikeastaan vähän samalla tavalla kuin nykyaikaiseksi luettava lääketiedettä on ollut noin 100 vuotta. No siinä voi tietysti vähän miettiä, missä se raja nyt sitten menee. Mutta kuitenkin näin, niin ilmailussahan on alun perin ollut hirveän paljon onnettomuuksia, osa on ollut teknisistä syistä johtuvia, ja sitten osa on tietysti ollut inhimillisistä syistä. Ja tänä päivänä itse asiassa valtaosa, yli 70%, on nimenomaan näistä inhimillisistä syistä, eli ihmisen tekemistä virheistä johtuvia. Tekniikka harvoin pettää. Ja pienenä esimerkkinä vielä tässä, että tiedätte Jumbo Jetin, maailman suurimman lentokoneen, niin siinä on miljoonia miljoonia osia. Jos kysytään tämmöinen tietokilpailukysymys, että kuinka monta sellaista osaa siinä on, jota ei ole varmennettu, kahdennettu tai kolminkertaistettu, joka aiheuttaa onnettomuuden. Olette ehkä arvaamassa, että niitä on ainoastaan 37 kappaletta. Ja ne on semmoisia niin kuin siipisalkuja, joita nyt ei voi laittakaan. Eli on pystytty niin kuin rakentamaan sellainen laite, joka on kohtuullisen toimintavarma, ellei ihminen sitten jollain tavalla omilla toimillaan saa aikaa onnettomuutta. Ja se tietysti kaikista näistä pitää sanoa, että eihän 100% varmuutta voi koskaan saavuttaakaan, vaikka me tietysti pyritään mahdollisimman pienen määrään, niin se on tietysti mahdottomuus.
Vielä jos pari sanaa sanon siitä kulttuurista, niin minusta muutamia semmoisia havaintoja, joita voi sanoa tästä ilmailusta kontra sitten tästä niin kuin sairaanhoidosta tai terveydenhoidosta, niin ilmailualla on pyritty hirveän paljon rakentamaan semmoista turvallisuuskulttuuria, että kaikki raportoi, jos havaitsee virheitä. Ja on pyritty pois siitä, että se ei ole syyttelykulttuuri. Esimerkiksi tutkinta, kun tehdään tutkinta onnettomuuksista, niin sitä raporttia ei saa käyttää oikeudessa esimerkiksi korvausten perusteena. Ja toinen tämmöinen merkittävä asia on se, että meidän terveydenhuoltohan on äärimmäisen hierarkisesti järjestäytynyt organisaatio. Siellä on siis ylilääkärit, osastoylilääkärit, alilääkärit ja sitten tulee hoitajat jossain siellä kaukana ja niin poispäin. Niin se hierarkisuus on omiaan tappamaan semmoista turvallisuuskulttuuria. Yhtäältä voi sanoa, että niin on ilmailussakin, kippari päättää, eli siellä on selkeästi tällainen kulttuuri. Mutta se laatu ja tämä turvallisuus on eriytetty niin, että turvallisuusjohtaja eli laatujohtaja, se ei vastaa edes toimitusjohtajalle. Se on täysin irrallinen organisaatio, joka huolehtii vain sitä turvallisuudesta. Tällaisia organisaatioon liittyviä oppeja voisi ottaa huomioon tietysti terveydenhuollossakin, vaikka se organisaatio sinänsä turvallisuutta niin kuin välttämättä yksistään lisää, mutta kun tätä lähestytään monelta eri kantilta, ja kaikista tärkeintä on tietysti se, että kun tutkitaan lento-onnettomuuksia, niin niissä ei haeta syyllisiä, vaan niissä halutaan oppia niin, että tämä toistuisi toista kertaa. Senpä tekee siihen, jos nyt olette lukenut näitä, että kuinka paljon pannaan vaivaa joidenkin mustien laatikoiden löytymiseen Atlantista, niin se on valtava määrä rahaa, jotta voitaisiin oppia, että tämä ei tapahdu toista kertaa. Sitten vielä yksi asia vielä ennen kuin lähdetään keskustelupuolelle, niin aina löytyy kuitenkin sellaisia tilanteita, johon ei osata varautua ennakolta, vaikka me nyt osataan niin kuin aerodynamiikkaa, fysiikkaa ja kaikkea tällaista niin kuin erittäin hyvin, niin tämä Rio de Janeirosta lähtenyt ranskalainen kone, joka 2-3 vuotta sitten meni Atlantin keskellä myrskyssä kappaleiksi, niin siellä oli kaksi syytä. Toinen oli se, että oli niin sanottu alijähtynyt vesi, jota ei osattu ennakoida koneen rakentamisessa, joka tukki tiettyjä putkia sieltä, että se ei toiminut, niin sellaista vaan ei tiedetty ennen kuin nyt, kun se sitten löydettiin se syy. Toinen mielenkiintoinen juttu on se, että inhimilliset onnettomuudet alkaa nykyisin tulla myös sen takia, että ihmiset luottaa liikaa tekniikkaa ja erityisesti avioniikkaa ja niin edespäin. Luotetaan, että kyllä se hoitaa. Ja sitten semmoinen perustaito on unohtunut. Ja tässä onnettomuudessa oli sama juttu. Eli kun lentäjä huomaa, että kone sakkaa, niin siinä on yksi ainoa tapa painaa nokka alas. Näillä oli 7 minuuttia aikaa näillä Air Francein kokeneilla lentäjillä tehdä se perusasia, jonka jokainen lento-oppilas osaisi tehdä, mutta niitä oli unohtunut, ne oli tietokoneoperaattoreita. Eli tässä tulee niin kuin montaa kautta myös tässä kehityksessä mukana asioita, joihin pitäisi kiinnittää huomiota. Ja näitä voi luetella vaikka kuinka paljon. Mutta sinänsä on päästy aivan loistaviin tuloksiin, jos sanoo vielä, että mikä on maailman turvallisin tapa liikkua, niin se on hissi, mutta seuraavana onkin sitten lentokone. No niin, eli sinun viestisi on se, että me voitaisiin ottaa oppia ilmailun turvallisuusratkaisuista ja siitä, miten virheitä siellä on pyritty estämään. Ja sillä tavalla ikään kuin meillä on valmiita ratkaisuja olemassa, jotka voitaisiin siirtää tänne terveydenhuollon puolelle. Mutta mitä sä sanot nyt tästä Heinin tapauksesta, minkä hän kertoi, niin onko sulla heti tästä niin kuin heittää joku semmoinen, että mikä tuohon olisi purru? No, kun sä äsken tuossa alussa puhut tästä sote-ratkaisusta, niin tässähän organisaatio sinänsä toimi tavattoman huonosti. Ja sitä ei ollut edes varmennettu, kun yhden ainoan kerran kysyttiin taustapäivistä. Lentämisessä esimerkiksi, kun miehet lentää, siis päällikkö ja perämies lentää, niin aina kun toinen tekee toista, toinen varmentaa. Sitten tulee aina se varmennuspelä. Tässä sitä ei ollut. Siellä yksittäinen kiireinen lääkäri saattoi tehdä päätöksiä ilman, että olisi tuntenut tilannetta. Ja se organisaatio ei millään tavalla pakottanut varmentamaan, että oleks mä tehnyt oikein päätöksen. Eli siinä oli tällainen minusta ihan organisatorinenkin ongelma. Sitten siinä tietysti voisi sanoa, että oli vähän tämmöistä kulttuurikysymystä kanssa, että oliko se kulttuuri nyt sellainen, joka virheitä pyrkii välttämään. Mutta ainakin nyt kun sote-uudistusta tehdään, niin nyt olisi mielenkiintoista nähdä, miten tämä turvallisuus tulee siihen mukaan. No siinähän on varmaan ollut tässä sote-uudistuksessa tämmöisiä niin sanottuja hidden agenda-ajatuksia hirveän paljon, kuten kuntauudistus ja muut.
jotka on niin kuin johtanut koko homman ihan hakoteille, mutta siis nyt kun se voidaan taas laittaa uudestaan käyntiin, niin koko sote pitäisi lähteä asiakkuuslähtöisesti tarkastelemaan, että miten asiakasta hoidetaan, miten varmennetaan ja mikä on se toimintakulttuuri, eikä niinkään. Vieläkin meillä on sairaalassa paljon sitä, että haetaan syyllisiä, kuka teki jotain väärin, jotta voidaan rankaista. Ja se ei ikinä johda siihen, että me löydettäisiin sellainen turvallisuuskulttuuri, jossa enemmän opitaan kuin rangaistaan. Joo, kyllä, kyllä. Nyt ennen kuin annetaan tulla Pentille seuraava lauluvuoro, niin mä kysyn Heiniltä lyhyesti, että mitä tämä ajatus sinusta kuulostaa, vakuuttaako tämä, että voisiko sitä ilmailun puolelta tulla mitään hyvää? No vähintäänkin toi idea siis hierarkian vähentämiseksi, koska sehän on ihan älyttömän byrokraattinen systeemi, mikä siellä on, niin että tosiaan tämä instanssi, mikä näitä turvallisuusasioita ja varmaankin myöskin tapahtuneita vahingoita tutkisi, niin olisi täysin irrallinen siitä mahdollisesta pokkurointitarpeesta jonnekin ylöspäin. Ja sitten tuosta tapauksesta, mistä kerron, niin tämähän oli, että siinä oli tämmöistä kulttuurijuttua, mutta oli myöskin tätä ehkä asenteellisuutta, että siinä oli vähän lääkäri ja sairaanhoitaja vastakkain ja sitten tämä kuljetushomma, niin siinähän toimittiin ihan tämän byrokratian mukaan, mikä nykyisin määrää sen, että kun sä oot täältä, niin sut viedään tänne. Vastoin monta kertaa kaikkien maalaisjärkeä. Olisi vähän pakko toimia. Siis tässä joku helposti ajattelee, että jos luodaan tällainen turvallisuusorganisaatio tai rinnalla, niin sehän maksaa rahaa. Yhdessä ilmailulehdessä oli erinomainen ilmoitus, jossa myytiin koulutuspalveluita. Siis lentäjähän pitää kouluttaa kerran vuodessa, niin siinä myytiin, että oletteko sanomassa, että nämä meidän koulutus- ja kehittämispalvit on kalliita? Sitten oli kysymysmerkki, sitten se oli kokeilepa onnettomuutta. Se vasta kallista on. Eli jos miettii tässäkin sitä, että kuinka paljon oikeasti maksaa se, että vältetään näitä kuolemaan johtavia, mutta myös muita onnettomuuksia, jotka maksaa niin kuin hirveän määrän työistä poissaolona ja sairaspäivärahona ynnä muuta, niin voi olla, että semmoinen oikeanlainen turvalliskulttuuri ja siihen rakennettu malli, jolla sitten vähennetään näitä, niin maksaisi itsensä äkkiä takaisin. Mutta se on tässä. Mä tiedän, että poliitikolla on tämmöistä vaikea päättää sen takia, että tämä ei kohdistu nyt Sauliin tässä ollenkaan, mutta ylipäätään, että se on vähän niin kuin vakuutusyhtiössä, että jos sä satsaat paloturvallisuuteen, sä et koskaan tiedä, kuinka kalliin tulipalon sä vältit. Ja tässä ollaan vähän saman niin kuin dilemman edessä. Kyllä. Ja mä uskon, että siis ei voi aina soveltaa alalta suoraan toiseen, mutta voi ottaa oppia ja voi esimerkiksi niitä prosessimalleja käyttää. Mä tiedän, että niitä on jopa käytettykin. Et sillä tavalla voi tietysti opetella. Joo, kiitoksia. Tämä oli minusta erittäin raikas ajatus, tämä Jarmon heittämä ajatus. Se herättää niin kuin ajatuksia ja keskustelua ja on ihan varma, että jotain opittavaa siltä puolelta on. Mutta kiitoksia Heini ja kiitoksia Jarmo. Nyt annetaan tuolle toiselle Hietaselle puheenvuoro tai lauluvuoro ja sitten jatketaan vielä tästä samasta teemasta kolmannen asiantuntijan kanssa. No niin, tämä ensimmäinen laulu itse asiassa liittyisi, tai olisi liittynyt paremminkin viime viikon yhteen teemaan, jossa käsiteltiin siis nuoria ja lapsia, mutta sen asian käsitteleminen ei vanhene koskaan. Mä kerron tämän laulun jälkeen vähän tarkemmin, miksi ajattelen näin ja mitä tarkoitan tällä. Eli ole hyvä, laitatko taustan? Kuljen raunioissa mailla muistojen, noissa tarinoissa ehjä ollut en. Silmäni kun avaan, näen kaiken muuttuneen. Ei en enää palaa aikaan entiseen.
muistoni eivät mua sallannistaa. Mua kyyneleet vain vahvistaa, saan voiman uuden. Tuhkasta nousen jättää vain pelokkuuden, kuin lintu lennän vapauteen. Parhaan iteen jäät menneeseen, tiedän että saan voiman uuden, jos liekit näin. Pidit musta kiinni, vedit alaspäin, tuskin itseäni sun varjoltasi näin. Ei mua enää voi lannistaa, en uhriksi nyt jää itkemään. Mua kyyneleet vain vahvistaa, saan voivan uuden. Tuhkasta nousen jättää vain pelokkuuden, kuin lintu lennän vapauteen. Siis viime vuoden Euroviisuvoittosävelmä, Itävallan Euroviisuvoittosävelmä Rise Like a Phoenix. Ja meidän tenorikiertueemme tuottaja Lilja Kainulainen kysyi heti sen kisan jälkeen, että mitä pidit laulusta? Mä sanoin, että se on erittäin hyvä laulaja, erittäin hyvä laulaja ja jäätävän hyvä laulu. Mutta muusta mä en olekaan sitten ihan samaa mieltä. Mutta se on toinen juttu. No haluaisitko laulaa tämän tulevalla kiertueohjelmalla? Mä sanoin, totta kai, mutta siihen tehtäisiin uusi sitten suomenkielinen teksti. Mä sanoin, selvä. Ja Maija Teelahti, eli Katri Helenan tytär, muusikko, laulaja, kirjoitti tekstin. Ja kun mä sain sen viime kesänä, niin ensin mä hiukan kritisoin sitä ja sitten lähdettiin kirjoittamaan. Ei ollut siis ollenkaan tarkoitus tehdä alkuperäisen muotoista ollenkaan, ihan toisista lähtökohdista. Mutta sitten kun me kesäaikana sitä käytiin, niin se saatiin sellaiseen muotoon, että se istuu mun laulettavaksi. Ja mä mietin, että miksi mä laulaisin tämän laulun. Että täytyy joku peruste olla, kunnes oivalsin lähes saman tien kertoo ihmisestä, joka on päässyt jaloilleen, ja nimenomaan lapsesta tai nuoresta, joka on ollut kiusattu, koulukiusattu esimerkiksi. Ja sitten se tuntuikin aivan liian isolta palalta esittää ja haukata, mutta sitten mä tietenkin muistin, että jos nyt jonkun se pitää esittää, niin minun, koska mä olen nuorena opiskeluaikoina silloin 80-luvun alussa ja vähän ennenkin toimin vapaaehtoisena nuoriso-ohjaajana nuorten aloittelevien muusikoiden parissa Pirkkalassa ja sen jälkeen olin sitten Pirkkalan nuorisolautakunnan, seurakunnan ja sosiaalilautakunnan nuoriso-ohjaaja ja opin tunteen paljon nuoria ja on aina pitänyt nimenomaan nuorista ja lapsista ja se on tietysti näkynyt meidän myöhemmässä ammatin työssä, että me ollaan aika paljon tehty hyväntekeväisyyskonsepteja, jotka liittyy lapsiin ja nuoriin, koko perheenäkin olemme tehneet. Ja se, että se liittyy lapsiin, niin mä oon noissa konserteissakin, mä koitan välttää sitä palopuhetta, minkä mä oon pitänyt, mutta en mä oikein välty siltä,
koska nuoret ja lapset on, heihin ei voi satsata liikaa. Muistakaa nyt, että minä en ole kansanedustajaehdokkaana. Mutta heihin ei voi satsata liikaa. Monesti sanotaan koulu, opettaja, tehkää jotain, tehkää jotain. No eihän siellä mitään voi tehdä, kun ei siellä saa koskea edes niihin oppilaisiin. Että pitää muuttaa sillä tavalla. Silloin kun me oltiin nuoria ja käytiin kouluja, opettajat ja koulu oli tietynlainen auktoriteetti. Oppilaat asettu ajattelemaan sillä tavalla, että täällä ollaan tietyllä tavalla ja käyttäydytään. Aina tietenkin on ollut häiriköitä, mutta ei tämmöistä, mitä tänä päivänä. Ei silloin ollut mitään koulukiusaamista, ainakaan tässä mitassa. Ja joka päivä me saadaan lukea näitä lehdistä, netistä näitä juttuja. Justiinsa toissa viikolla erästä suomalaista koulusta alaikäistä tyttöä oli kiusattu 3 vuotta. Se oli poikavaltainen luokka, tytöt kiusas. Kunnes vihdoin viimein luokan kovin kovis sai tarpeeksi ja nousi pulpetista ja sanoi, nyt mä en enää kestä tätä kiusaamista, se loppuu nyt. Ja sen jälkeen nousi 2., 3., 4. 9 poikaa nousi ylös. Ja ne meni rehtorin tykö, tai kun sitä ennen ne meni sen tytön tykö ja sanoi, että minä puolustan sinua, lapset. Meille aikuisille vähän esimerkkiä siitä, mitä meidän pitää tehdä. Sitten tämä on Saulille, mutta Sauli tietää tämän asian ja tekee asioiden eteen, tiedän, mutta muutkin siellä Arkadinmäellä. Niin näihin ei voi niin kuin satsata liikaa. Että no niin. Näin. Jos kuitenkin siirrytään tähän musiikkiin, jossa olen mielestäni kuitenkin vahvemmilla kuin tuossa puhumisessa. Nyt sulla, Lasse, olisi ainakin mahdollisuus sanoa, kun Lasse on nimittäin joskus sanonut, kun se on kuunnellut mun konsertteja, että hienoja konsertteja, mutta aika paljon sä puhut, että voisit vähän vähemmän puhua ja enemmän laulaa. Mutta nyt oli seuraava painava asia, että ei voinut olla sanomatta. Tämä seuraava laulu on muuten myöskin samaiselta Ristinkantaja-levyltä, joita on siis tuolla ilmeisesti 3 kappaletta myytävänä, koska minä en muistanut ottaa meidän levyjä. Laulu on nimeltään Katsokaa tuskiaan, ja tämä on todella iso asia. Tämä on itse asiassa maailman isoin ja tärkein asia. Kuka miestä puolustaa, jonka hyljänneet on parhaat ystävätkin? Kuka katsoakaan kestää tuota veren tahrimaa, joka ristiään pois raahaa tietä pitkin? Katsokaa tuskiaan, eikö kukaan edes tiedä, mistä häntä rangaistaan. Katsokaa. Missä mies syytön surmataan? Kipu raastaa luomakuntaa, vapisevat mantereet, mutta ihminen ei pilkkaamasta lakkaa. Aivan valtoimenaan vuotaa alas taivaan. Katsokaa
mistä häntä rangaistaan. Katsokaa tuskiaan, miksi ihmeessä mies syytön surmataan. Tuhansittain tuomioita vuoksi suurten virheiden toimeenpantu on syylliset surmaamalla. Kysyn minkä virheen tähden vuoksi kenen syntien täysin syytön mies sai kuolla Golgatalla. Katsokaa tuskiaan, minä luulen, että tiedän, miksi häntä rangaistaan. Katsokaa lauluja. Tosiaan tota levyä on tuolla pöydällä ja siellä on varmaan jotain muutakin. Ainakin noita mun levyjä on siellä myöskin kotiin vietävänä, mutta palataan siihen asiaan tuonnempana. Nyt mä kutsun tänne kolmannen vieraan. Olin pitkään vähän epätoivoinen siitä, että kenetkäs mä saisin tänne edustamaan sitä toteuttajapuolta. Useitakin ihmisiä tavoittelin ja metsästin, mutta yhdellä ja toisella oli kiireitä, esteitä. Ei tahtonut onnistua mitenkään tämä juttu, mutta sitten tärppäsi. Ja me olemme saaneet tänne todellisen potilasturvallisuusasiantuntijan. Hän on Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella vetänyt potilasturvallisuutta taidolla ohjelmaa, joka oli se Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen ohjelma, joka nimenomaan tähtäsi näiden hoitovirheiden vähentämiseen. Ja hän on myöskin TAUSin potilasturvallisuuskoordinaattori. Hän on Ritva Inkinen. Tervetuloa. Kiitos. Mukava olla täällä teidän seurassa. Se oli tosi kiva tosiaan. Mä soitin Ritvalle viime viikon tuossa loppupuolella. Se taisi olla kiiras torstai ja hän sitten vastasi noin, että kun mä kerron, että mulla on työasia tässä mielessä, niin hän sanoi, että no, kyllä sä voit noin nopeasti sen kertoa, vaikka mä olenkin tässä lomalla. Ja sitten kerroin tämän asian, niin hän sanoi, että no, kyllähän mä oikeastaan voisin tulla, vaikka mä olenkin lomalla. Hän on edelleen siis lomalla täällä. Mutta se oli sitten kaikkein hauskinta, kun mä
sanoin, että meillä on aika pieni budjetti tässä, että me nyt mitään palkkioita oikeastaan voisi tästä maksaa, mutta matkakulut kyllä korvaa, niin sitten hän sanoi, no mä voin tulla kävellen, hän asuu Tampereella. Että tässä meni kyllä ihan nappiin. No nyt ihan ensimmäinen kysymys, mitä sä ajattelit silloin, kun kuulit, että tämä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen hanke, tämä ohjelma, jota olit vetämässä, että se päätettiin hyllyttää? No pettymys oli kyllä ehkä se päällimmäinen tunne ja ehkä vähän kiukkuisuus ja vihaisuus, että näinkö me arvotetaan tätä asiaa. Mutta toki sitten pakkohan se on myöntää, että säästöjä pitää saada, mutta todellakin mietin, että onkohan tämä nyt se oikea kohde. Kuinka pitkään tämä ohjelma oli käynnissä? Se oli vuodesta 2011 alkaen ja ensimmäisen vaiheen piti loppua tämän vuoden lopussa ja tavoitehan oli tietysti, että me oltaisiin saatu sitten jatkuvasti Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella olevaa tämmöistä toimintaa, mutta tämä oli valitettavasti se ensimmäinen kohde, josta säästettiin silloin, kun ministeriöltä tai hallitukselta tuli tämä kestävyysvajeen umpeen kuromistavoite, niin Terveyden ja hyvinvoinnin laitos sai aika mittavat säästöpaineet myöskin, ja ensimmäiseksi lopetettiin tämä ohjelma. Tämä kyllä kuulostaa niin kuin aika uskomattomalta, vaikka tavallaan poliitikkona olen osittain vastuussa siitä, että näitä säästövelvoitteita sinne hallintokuntiin ja ministeriöihin tulee, ja silloin sitten, no tietysti sitten päätökset tapahtuu siellä, mutta kuitenkin sitten kun budjetista päätetään, niin eduskunta se viime kädessä siitä vastaa. Mutta mitä nyt ajattelet, että jos nyt lähdetään ihan puhtaalta pöydältä, unohdetaan menneet huonot päätökset, mitä sinun mielestäsi meidän tulisi nyt Suomessa ryhtyä tekemään tässä? Ja miten sä näet, ehkä vielä ensin, jos voit vastata siihen, että miten me sijoitutaan niin kuin kansainvälisesti tässä potilasturvallisuustoiminnassa ja hoitovirheiden ehkäisyssä? Ollaanko me semmoista hyvää eurooppalaista tasoa vai missä me ollaan tässä kokonaisuudessa? No organisatorisesti, jos katsotaan ihan, että miten kansallisella tasolla tätä potilasturvallisuus- ja hoidon laadun asioita on meillä niin kuin miten niitä viedään eteenpäin, niin me ollaan kyllä kaikista heikointa kastia Euroopassa. Ei ehkä potilasturvallisuuden näkökulmasta, jos katsotaan hoitovirheitä ja hoitoon liittyviä infektioita ja niin poispäin. Silloin ollaan varmasti semmoista tukevaa keskikastia, mutta Suomi on EU-maista ainoa, jos se tätä ei kansallisesti tällä hetkellä millään tavalla koordinoida. Kuulostaa aika yllättävältä. Mites koulutuspuoli, onko meillä tämän alan koulutusta olemassa? Meillähän potilasturvallisuus ja hoidon laatu integroidaan kaikkeen koulutukseen, mitä terveydenhuoltoalan ammattilaisille annetaan. Tosin en ole vielä ihan, vaikka olen sitä koittanut hahmottaa, että mitä se tarkoittaa noin niin kuin käytännössä, niin en aivan ole sitä kaikkea sieltä tavoittanut, että esimerkiksi lääketieteellisessä tiedekunnassa, jossa lääkäreitä koulutetaan, niin kun tätä asiaa tiedustelin, niin minulle sanottiin, että kurikulumit on niin täynnä, että ei tämä sinne ainakaan erillisenä aiheena mahdu. Ja toisaalta sitten niin kun, meillähän on aina perinteisesti ajateltu, että meidän terveydenhuolto on hyvää ja laadukasta ja ennen kaikkea turvallista, vaikka se lukujen valossa ei sitten ehkä ihan niin olekaan. Miten sä kommentoisit noita lukuja, kun tuossa äsken heiteltiin, että meillä saattaisi olla tuommoinen jopa 1700 kuolematapausta vuodessa. Onko se sinun mielestäsi niin kuin oikealla tasolla vai? No tässä kansainvälisesti, kun mä oon tätä asiaa seurannut, meillähän ei siis ole, kuten on jo todettu aikaisemmin, tätä asiaa tutkittu systemaattisesti, niin todennäköisesti mitä useammalta taholta sitä tutkimusta tehdään ja tarkastellaan sitä asiaa, niin kuin tässä aikaisemmassakin asiantuntijapuheenvuorossa katsotaan, lähestytään monelta tasolta, niin todennäköisesti me päästään isompiin lukuihin.
koska nyt sitten edes esimerkiksi Yhdysvalloissa, kun terveydenhuoltoa ja hoitoon liittyviä virheitä on tutkittu, niin kun on otettu kaikki mahdolliset tällä hetkellä tunnetut tavat lähestyä sitä aihetta, niin ollaan päästy isompiin lukuihin mitä alun perin. Meillähän tämä perustuu pitkälti vapaaehtoiseen raportointiin. Mm, kyllä. Mainitsit tuossa ennen kuin tämä tilaisuus alkoi, niin nämä sairaalainfektiot, jotka aiheuttaa kuolemantapauksia, oliko niin, että niiden pohjalta jo voidaan päätyä aika korkeisiin lukuihin? Mitä se olikaan se? Joo, tämä asia on Suomessa tutkittu ja vuosittain hoitoon liittyviin infektioihin kuolee 1500 ihmistä. Noin. Ja näistä puolet olisi ennaltaehkäistävissä yksinkertaisesti esimerkiksi sillä, että henkilökunta rokotuttaisi itsensä influenssaa vastaan ja toiseksi pesisi kätensä ja käyttäisi käsihuudetta. Yksinkertaisia asioita. Kuulostaa uskomattomalta. Mitä sitten, sinulla on varmaan tietoa siitä, että mitkä on tämmöiset kustannusvaikutukset näistä virheistä, ihan, jos ihan puhtaasti rahassa mitataan, niin onko se mitattavissa ylipäätään? No, sitä on siis todennäköisesti, mehän ollaan Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella on laskettu suurin piirtein vuosittaiset kustannukset miljardista 1,3 miljardia euroa vuodessa maksaa hoitovirheet. Lisäksi esimerkiksi Fimea on tutkinut lääkehoitoon liittyvää problematiikkaa ja siellä on pelkästään niin yksinkertainen asia kuin se, että potilaan lääkelista, siis lista, jonka pohjalta potilas saa hoidossa ollessaan lääkkeitä, siihen liittyvät puutteet maksaa 500 000. No tuossa nyt on ihan pakko kysyä, kun tämä potilasturvallisuutta taidolla ohjelman tavoitteena oli puolittaa hoitovirheet. Mitä mieltä, oliko se realistinen tavoite? Pitkällä aikavälillä siihen olisi kyllä pakko päästä näillä luvuilla, mitä meillä on. Että nyt on sellaista vähän uudempaa tietoa siitä niistä lukumääristäkin. Kun on katsottu esimerkiksi käyttämällä tämmöistä GTT-menetelmää, Global Trigger Tool-menetelmää, jolla katsotaan potilaan hoitokertomuksista tietyillä tämmöisillä sanoilla, etsitään erilaisia viitteitä siitä, että voisi olla kysymyksessä hoitovirhe tai hoitoon liittyvä ongelma, niin lääkkeiden osalta KYSissä on valmistunut vastikään tällainen tutkimus, jossa lääkehoidossa todettiinkin, että kun me on aina sanottu, että yksi kymmenestä, yksi sadasta, yksi tuhannesta, niin itse asiassa siellä päästiin melkein 30. Eli 2,7 potilaalla, mikä se 0,7 nyt siellä onkaan, niin tapahtuu hoitojakson aikana joku lääkitys. Joku virhe. Pelkästään lääkitykseen liittyvä virhe. Hurja määrä. Ihan vaan näin niin kuin insinöörimatematiikalla tästä kyllä voisi päätellä, että toi säästäminen ei tainnut olla ihan viisasta, että jos kustannukset pyörii siellä reilussa miljardissa vuodessa ja sitten jos ne päästäisiin puolittamaan, niin eikö siitä säästyisi sitten aika monta sataa miljoonaa? Että paljonko tällä säästettiin, kun lopetettiin se hanke? Mun palkka. No niin, tämmöistä. Tämmöistä tämä on. Otetaan tähän väliin nyt semmoinen lyhkäinen insertti. Se kestää 3 minuuttia. Kun tuossa oli puhetta tuosta lääkärien koulutuksesta, niin mä haastattelin yhtä lääkäriä ja kysyin muutaman kysymyksen liittyen tähän teemaan. Katsotaan, saadaanko se pyörimään tuossa. Ja se on oikeastaan avainasemassa siihen, että voidaan myöntääkin se, että on tapahtunut jotain, koska silloin, jos etsitään syyllisiä ja osoitellaan sormella, jälkiviisastellaan, niin silloinhan yleensä se, joka on sitten virheen tehnyt, niin helposti asettuu puolustuskannalle ja ei myönnäkään sitä tekemäänsä virhettä tai saattaa sitä.
tiedostetaan, että jotain on tapahtunut, ei lähdetä syyllistämään, vaan nimenomaan lähdetään miettimään, että miksi jotain tällaista on sattunut ja pohditaan, mitä voitaisiin tehdä, että jatkossa näin ei kävisi, niin silloin siihen on niin kuin varmasti jokaisen osapuolen helpompi sitten myöntääkin, että jotain on tullut tehtyä vähän. No varmasti on iso tekijä se, että jos on esimerkiksi terveyskeskuksessa paljon potilaita, lyhyet vastaanottoajat, jos siitä vielä siitä lyhyestä vastaanottoajasta osa-ajasta menee siihen, että hoidat sitä tietojärjestelmää, mikä ainakin itsellä oli terveyskeskuksessa ollessa sellainen niin sanottu pakkopulla, eli tuntui siltä, että potilaan hoitamiseen meni 10 minuuttia ja tietokoneen hoitamiseen 5 minuuttia. Kyllä se sillä tavalla on, että jos pystytään niin kuin takaamaan se, että lääkäri saa tehdä työnsä rauhassa, mikä se sitten kenellekäkin on, että voi olla, että semmoinen lääkäri, joka on tottunut kiivaaseen työtahtiin ja on ehkä paljon kokemusta, niin voikin ottaa tämmöisiä päivystyspotilaita esimerkiksi nopealla 15 minuutin vastaanottoajalla. Joo. Mutta sitten taas toinen, joka on ehkä hidas, tempoisempi tai tarvii enemmän miettimisaikaa tai on vasta valmistunut, niin se on kohtuutonta vaatia samaa. Kyllä. Joka vaihtelee. Ehkä sitä on vielä sen verran vähän käytetty, että se ei ole vielä ihan henkilökunnan vaan keskuudessa täysin vakiintunut, että miten sitä kuuluisi käyttää. Ja toisinaan sinne tulee ehkä vähän epäasiallisia ilmoituksia tai sellaisia, jotka ei sinne varsinaisesti kuuluisi. Ja sanoisin, että kuitenkin varmaan pääsääntöisesti vastaanotto on ollut positiivista. Joo. Kovin paljon en muista, että siitä olisi keskusteltu silloin omina opiskeluvuosina jonkin verran toki, mutta voi olla, että tilanne on nyt hiukan muuttunutkin, koska ainakin sinä aikana, kun olen itse ollut töissä, niin on tullut esimerkiksi leikkaussaleihin juuri nämä tämmöiset tarkistuslistat ja on niin kuin selkeästi ruvettu kiinnittämään asioihin enemmän huomiota, että olettaisin, että sitä myöten myös sinne peruskoulutukseenkin on viety tätä haittatapahtumien välttämistä. No niin, siinä oli muutama ajatus tuolta lääkärin suusta. Siis tuo HIPRO, mihin tuossa viitattiin, niin se on järjestelmä, johon lääkärit kirjaavat tämmöisiä poikkeustapauksia ja haittatapauksia ja virheitä. Mutta ihan viimeisenä kysymyksenä vielä, Ritva, sinulta kysyn, että jos sulla olisi valta päättää Suomessa, niin mitä tälle asialle tekisit? Evästän nyt tässä poliitikkoa. Tämä on nimittäin asia, mitä mä olen valmis ja olen niin kuin itselleni luvannut, että tämä on yksi niitä niin kuin ykkösprioriteetin asioita, joita mä haluan edistää tulevalla vaalikaudella, jos tulen valituksi, mutta mitä sä tekisit? No totta kai mä olen itse sitä mieltä, että loppukädessä se potilasturvallisuus syntyy siinä, kun ammattilainen kohtaa sen potilaan. Ammattilainen tekee siinä tosi paljon tärkeitä päätöksiä. Toisaalta potilas voi myös osaltaan auttaa siinä asiassa, mutta sitten jos mietitään sitä, että me saataisiin tähän maahan yhdenvertainen ja tasapuolinen kaikkia potilaita ja kaikkia asiakkaita koskeva järjestelmä, niin kyllä se vaatii kansallista ohjausta. Jonkun pitäisi ottaa siitä vastuu. Siitä huolimatta, että sitten loppupeleissä se ammattilainen ja potilas synnyttää sen hoitamisen tilanteen ja sen, mitä siinä tapahtuu. Mutta ilman sitä tietoa, tukea, koulutusta, osaamisen lisäämistä ja jopa valvontaa, niin me ei päästä sinne. Kiitos. Tämä oli aika selkeätä tekstiä. Tässä Ylen ohjelmassa, mihinkä äsken viittasin, täällä todettiin muun muassa tämä asia, että potilasturvallisuusasiat ovat tällä hetkellä usean toimijan vastuulla. Valvira ja aluehallintovirastot käsittelevät kantelut. Sosiaali- ja terveysministeriö ohjeistaa lainsäädännöllä ja potilasturvavakuutuskeskus käsittelee ja maksaa korvaukset.
Lisäksi sairaaloilla ja terveyskeskuksilla on omaa valvontaa ja THL:n tehtävä taas on pitää tiettyjä terveydenhuollon tilastoja lakisääteisesti. Kenelläkään ei kuitenkaan ole kokonaiskuvaa potilasturvallisuudesta valtakunnan tasolla. Näin on. Näin. Tähän haemme muutosta tulevalla vaalikaudella. Saanko mä yhden asian korjata? Saat korjata. Sitten kun sä puhuit siitä HIPROsta. Aivan. Se on järjestelmä, johon kaikki terveydenhuollon ammattilaiset voivat kirjata havaitsemia haittoja ja puutteita, mutta meillä on myös sairaaloita, joissa potilaat voivat niin tehdä. Aha, no niin, hienoa. Kiitoksia, Ritva Hinkinen. Nyt on vielä pentillä yksi laulu ja sitten yhteislaulut. Ja yhteislaulut tulee vetämään. Siellä on Mika paikalla, hyvä. Elikkä Lasse ja Pentti ensin ja sitten katsotaan, mikä on äänestyksen tulos. Tuossa mä haluaisin semmoisen sanoa, kun tietysti totta kai Heinin kanssa paljon näitä asioita on puitu ja käsitelty ja tietenkin näin kuin perheen sisällä on keskusteltu, niin on tullut tietysti monenlaisia asioita mieleen. Mutta Heini on joskus sitä ihmetellyt, että minkä ihmeen takia hän on opiskellut aikoinaan sairaanhoitajaksi ja on ollut sitten töissä, mutta kuitenkaan ei enää sitten tee niitä, vaan on muusikko ja yrittäjä, laulaja. Niin sitä todettiin vaan, että niin monessa olet ollut vaikuttamassa asioiden edistämiseksi, ja tässä seison minä, joka olen yksi esimerkki siitä. Jos hän ei olisi ollut niin jääräpäinen ja perään antamaton, niin mun keuhkoveritulppa, itse asiassa kaksi viereisessä suonessa olevaa keuhkoveritulppaa, olisi kuitattu ihan vaan noin, että ei sulla mitään ongelmaa ole. Eihän mulla ollut mitään ongelmaa. Oikeeseen kylkeen sattu viikon ihan hirveästi. Aamulla aina herätessä tuli kirkasta verta ja olo heikkeni koko ajan. Sitten loppujen lopuksi taustissa kaksi lääkäriä aamu viideltä tuli sängyn viereen ja sanoi, että saat olla kyllä kiitollinen, että sulla on noin peräänantamaton ja jääräpäinen vaimo. Et se ei antanut periksi, se vaan iski nyrkkiä pöytään, kun me oltiin sitä mieltä, että ei sulla voi olla mitään, mutta totta on, että sulla on kaksi veritulppaa. Et sä jäät nyt tänne. Että vaikka vaan sen takia, mutta monen munkin takia. Että kiitos siitä. Mutta tämä seuraava laulu. Mitä? Kerro. Mä odotin että miksi vanha kunnon terveyskeskusjärjestelmä päivystyksineen ja pienine leikkausoperaatioineen myöskin ajettiin alas. Aivan oikein. Niin, mutta ei tarvi nyt vastata laulun jälkeen vaikka, mutta mä haluan mennä tähän seuraavaan lauluun, koska mä luulen, että ainakin mua jännittää, voi olla, että Lasseekin, koska tää on itse asiassa käsittääkseni tämän laulun. Ei jännittää. Hyvä. Sitten meitä on ainoastaan yksi, joka jännittää. Sun kanssa ei koskaan. Oho. Niin tämä on minulle ainakin ensi esitys tästä laulusta. Tämä toivottavasti tulee mun seuraavalle levylleni. Tämä on Lassen sävellys. Ja tuossa muutama vuosi sitten Heinille soitit sen ja sitten mä sanoin, että no lähetä mullekin se demo. No onko sä tekemässä levyä? Mä sanoin, no en vielä. No en mä sitten vielä lähetä. Mä lähetän sitten sulle sen siinä vaiheessa, kun tosissaan rupeat siitä suunnittelemaan. Ja tuossa sitten joitain aikoja sitten viime vuonna Lasse lähetti tämän. Ja aikamoinen kappale, voisin sanoa. Laulu on nimeltään Palaneet siivet. Tämä on nyt siis ensi esitys, julkinen ensi esitys ainakin minulta. Mä en tiedä, ootko sä esittänyt tätä joskus, kenties. Thank you.
Minun tuli kylmä niin korkealla, lupaukses jostain luin, luoksesi laskeuduin. Sytytimme nuotion ja viereen sen, nukahdin katsellen. Outoa unta. Minä olin perhonen ja sun hiuksesi tulta liian kauan, liian heikkona, liian jäisin siivin, liian suoraan katsoin liian. Jonka viereen hiivin, sulin sulavin. Nyt repaleisin siivinen voi lentää, osani on siis maa, jos sen uusia nyt mä saan. Sanoit, että tulta ei voi sammuttaa, että elämä kannattaa, vaikka palanein siiviin. Että jos lentää tahdon liikaa jo vaadin, liian kauan, liian heikkona liian jäisin. Suoraan katsoin liekkiä, jonka viereen hiivin, sulin sulavin, siivet menetin, siivet menetin. No niin, Mika Karola, tervetuloa tänne ja laulattamaan meitä. Ja tässä vaiheessa jo muistuttelen ensi kerrasta viikon päästä. Vielä jatketaan viimeinen Studio Sauli samaan aikaan samalla kanavalla. Eli tiistaina 15.30. Silloin meillä on täällä Aki Kangasharju muun muassa, Nordean tutkimusjohtaja, pääekonomisti, Suomen eturivin taloustieteilijöitä. Ja sitten meillä on muutamia luovan alan ihmisiä, Päivi Mäkinen muun muassa, jolla on tämä kuuluisa laulava koira. Hän ei täällä ole koiran kanssa silloin paikalla, näyttelijä, laulaja. Ja sitten meillä on Suomen karikatyyri piirtäjien puheenjohtaja. Ja mitä hauskaa hän täällä keksii, se jää nähtäväksi. Mutta nyt lauletaan yhdessä. Oli todella koskettava laulu äsken.
Mä ajattelen, että se varmaan kosketti meitä jokaista. Yhdessä laulussa sanotaan, että on kolme tapaa selvittää se, kuka on ystävä. Varmasti tiedät ne. Myrsky, tunturi ja ankeat ajat. Nyt kun katson ympärilleni, niin en näe täältä ketään ihmistä, joka ei olisi varmasti näitä kaikkia elämässään kokenut. Katsoin lastanikin tuolla, ajattelin, että koska hän on perheessämme elänyt, niin varmasti tietää. Lauletaan yhdessä ystävän laulu. 83. Mistä tunnet sä ystävän? Onko oikea sulle hän? Anna meren se selvittää, kuka viereesi jää. Ja jos silloin kun myrsky soi, vain sun kumppanis vaikeroi, vene lähimpään rantaan vie. Jääköön pois, mikä lie. Mistä tunnet sä ystävän? Onko oikea sulle hän? Anna tunturin selvittää, kuka viereesi jää. Kun on kaukana kaikki muut, ja kun päättyvät pitkospuut, kuka rinnallas ruikuttaa, takaisin mennä saa. Mistä tunnet sä ystävän? Onko oikea sulle hän? Ajat ankeimmat selvittää, kuka viereesi jää. Kun on sinulla vaikeaa, ja kun tarvitset auttajaa, silloin ystävyys punnitaan, menee muut menojaan. Siitä tunnet sä ystävän, kun on vierelläs vielä hän, turhat tuttavat luotas pois, hävinneet. Mietittiin just tuossa Lassen kanssa, että saako se ystävä ruikuttaa ja saako se naputtaa. Ainakin minusta tuntuu, että olen onnellinen siitä, että olen saanut ruikuttaa, eikä ole pistetty pihalle. Eräs laulu puhuu semmoisesta läheisestä suhteesta, niin kuin ystävyys puhuu isän ja lapsen välisestä jostain semmoisesta, jota ajattelen, että se on jotakin semmoista herkkää ja puhuttelevaa. Se on kirkossa. Ja se on myöskin laulukirjassa. Numero 54. 54. Tuli kirkkoon mies ja lapsi, he eteen istuivat. Kai tie oli pienelle pitkä, oli kosteat kiharat. Ei monta hetkeä hiljaa tuo ollut pikkupää. Oli paljon kyselemistä ja paljon nähtävää. Oli kauni alttaritaulut, moni
punaiset kynttilät. Nuo kaksi puhuivat hiljaa ja joskus hymyilivät. Kovin kauan saarna kesti, lapsi istui miettien ja pienin pehmein sormin isän hihaa hyväillen. Minä tahtoisin isä jo kotiin. Isä minua väsyttää, hän nostaa pienet kasvot ja huuli värähtää. He lähtivät kesken saarnan, minä loppuun asti jäin. Sama hiljainen arka pyyntö nousi syvältä itsestäin. Minä tahtoisin isä jo kotiin, isä minua väsyttää. Soi kirkossa kiitosvirsi, oli ulkona vihreä. On ihana pyytää toivoa toiselle jotakin hyvää. Samalla voi itsellekin toivoa hyvää ja voi koko maailmalle toivoa hyvää. Seuraava laulu löytyy kirjasta numerolla 5. Siunaa koko maailmaa. Kuule isä taivaan pyyntö tää, auta ettei kukaan yksin jää. Katso isä lasta kärsivää, siunaa koko maailmaa, siunaa koko maailmaa. Näet isä taivaan lapsen sen, joka kääntyy puolees rukoillen. Leipä joka päiväinen, siunaa koko maailmaa, siunaa koko maailmaa. Etpän isä taivaan unohda lapsiasi sodan jaloissa. Rauha anna vihaa sammuta, siunaa koko maailmaa, siunaa koko maailmaa. Varjele ja siunaa Afrikkaa, Amerikan maita, Eurooppaa, Australia, suurta Aasiaa, siunaa koko maailmaa, siunaa koko maailmaa. Suotan isä taivaan meillekin, ilon sekä toivon koteihin. Hoida isä lastas hellimmin, siunaa koko maailmaa, siunaa koko maailmaa. Eräs pieni poika sanoi mulle koulussa, kun kävin kertomassa elämän arvokkuudesta omien kokemusten kautta, niin hän sanoi, että hän toivoo, että hänen ei koskaan tarvitsisi olla yksin ja ettei kenenkään lapsen maailmassa tarvitsisi olla yksin. Varmasti se koulukiusattukin, niin kuin Pentti kertoi, niin koulukiusattu lapsi niin koki varmaan suurimman hetken, kun hän huomasi, että toinen lapsi tuli hänen rinnalle. On ihanaa, että me voidaan olla ihmisenä toistemme rinnalla. Mä toivon, että myöskin omalta osaltani voisin olla, jos sen rinnalla, Saulin rinnalla, niin ainakin takana. Lauletaan yksi ihana laulu
lisää. Kolkatan veressä voima on. Laulu on sivulla 40. Kolkatan veressä voima on, voima niin siunattu vermaton. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Kolkatan veressä voima on, voima niin siunattu verraton. Veri voi puhdistaa syntisen, veri voi uudistaa jokaisen. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Veri voi puhdistaa syntisen, veri voi uudistaa jokaisen. Väsyneet sielut nyt tullassa, sairaat ja heikot hän parantaa. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Väsyneet sielut nyt tullassa, sairaat ja heikot hän parantaa. Karitsan häihin jo kutsu soi, karitsan häät kohta alkaoi. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Karitsan häihin jo kutsu soi, karitsan häät kohta alkaoi. Seuraava laulu on semmoisilla vanhoilla sanoilla kuin sua kohti Herrani. Se on myöskin semmoisilla sanoilla ollut kuin käyn kohti sinua ja näin, mutta tämä on näillä vanhoilla 13 numerolla. Taivaalle katseen,
sinua kohti, Herrani, sinua kohti näin. Tie taivaan nähdä sinua luoksesi vie, jos jotakin kohti, kun joskus tuntui tuossa 40 krouvilla, kun lähdettiin kovaa vauhtia 50, että on menossa jotain päin. Mutta nyt mennään kohti. Se on kauniimpaa. Ja taivas on ihana. Täällä Pohjan tähden alla lauletaan yhdessä. Se on numero 56. Pohjan tähden alla on nyt kotomamme, mutta tähtein tuolla puolen toisen kodon saamme. Mutta tähtein tuolla puolen toisen kodon saamme. Tällä on kuin kukkasella aika lyhyt meillä. Siellä ilo loppumaton niin kuin enkeleillä. Siellä ilo loppumaton niin kuin enkeleillä. Täällä sydän huokailee ja itku silmän täyttää. Siellä sydän iloitsee ja silmä riemun näyttää. Siellä sydän iloitsee ja silmä riemun. Yhden laulun paikka vielä, vai ollaanko vielä? Joo. Viime kerralla luvattiin, että viimeiset lehdet lauletaan. Tällä kertaa kolme suomalaista.
No niin, nyt otetaan kiinni sanoista. Näin se menee, elämä on. Minkä taakseen jättää sen edestään löytää. Ja miten se oli, että nopeammin ei tuu muuta kuin... siis kiireellä ei tuu muuta kuin vähän nopeammin valmista. Kuusikymmentä yksi. Viimeiset veneet kun palaavat rantaan, illaksi kääntynyt päivä on. Piirretään vielä hei sydämet santaan, valvotaan vierellä nuotion. Piirretään vielä hei sydämet santaan, valvotaan vierellä nuotion. Viilenee hiukan jo hyväilytuulen, joutsenet oikovat siipiään. Kantelen soittajan uupuvan kuulen, sirkatkin riisuvat pois kenkiään. Kantelen soittajan uupuvan kuulen, sirkatkin riisuvat pois kenkiään. Useimmat päivät pian unholaan vaipuu, joitakin kauemmin muistellassaan. Kipein ja suloisin niistä jää kaipuu, yhdessä jotka me taivalletaan. Kipein ja suloisin, niistä jää kaipuu, yhdessä, jotka me taivalletaan. Huominen päivä, jos kädestä Herran, joillekin meistä vielä lahjoitetaan. Rukoillaan rohkeutta ihmisen verran, sielulla sielua koskettamaan. Rukoillaan rohkeutta ihmisen verran, sielulla sielua koskettamaan. Jääkää siis hyvästi, ystävät rakkaat, taivaassa vastakai kohdataan. Siellä ei kanteleet soimasta lakkaa, hyvästi sanaa ei tunnetakaan. Siellä ei kanteleet soimasta lakkaa, hyvästi sanaa ei tunnetakaan. Kiitos. Hyvä Mika ja Lasse! Kiitos! Hyvä Pentti! Kiitokset Mika Karola ja Lasse Heikkilä. Kyllä tämä yhdessä laulaminen on kivaa. Harmittaa, että täällä ei ole ihan tupa täysi. Ihmiset joko eivät tule ajatelleeksi omaa parastaan, että tulisivat tänne, tai mikäs muu voisi olla syynä. Tietysti voi olla sekin, että kun täällä on nyt tavallaan yksi ehdokas esillä, niin he on jo tehneet päätöksen, ei tarvitse tulla enää uudestaan katsomaan, että minkälainen tyyppi se on. Tai joku muu syy, mutta kyllä me noita lappuja on jaettu. Mä en tiedä, Marja-Leena on jossain täällä ylilappumestari. Mitä niitä on jaettu nyt tällä hetkellä suurin piirtein? Että 25 000 kutsua on jaettu, että kun meitä on täällä tämä 50 henkeä, niin aika huono on tulos, mutta emme masennu. Jatkamme viikon päästä ja nyt, hyvät ystävät, kaffelle ja sitten tuolla on toi pöytä. Siellä on erinomaista musiikkia. Edelleen on se sääntö voimassa, että mun levyjä voi ottaa siitä mukaan ja maksu on sitten oman tunnon mukaan. Siellä on tilillepano
tai tuommoisia pankkisiirtoja. Ja sitten siellä taitaa olla joku kori, mihin voi laittaa saman tien, jos on käteistä. Ja sitten siellä on näitä ristinkantajalevyjä ainakin, ne onko vielä jotain muutakin, mutta ristinkantaja ainakin. Ja kahvipöydässä niin saa santsata. Me on aina viety 2 isoa muovikassillista tältä pullia kotiin, mutta syökää nyt, niitä on. Nähdään viikon päästä.